Nyt ei oo muuten yhtään valoa. Niin, valoa. Mikä sieltä Marjalta pitäis vähän tulla? No niin, eli tässä ollaan vielä täällä Meridianissa. Tällä kertaa nyt sitten, niin kuin mainitsin tuossa edellisessä videossa, tää olutkateus iski. Lasissa on siis Peronimistä. Huomasin, että ei olekaan tehty videota. Tätä on joskus ennenkin tullut maistettua kerta tai pari Italian suunnalla. Italialainen oluthan on kyseessä siis. Tässä nyt tietenkään enempää ei voi oikein kertoa, kuvaa jo nähtävissä hanasta tullut tämmönen. Näyttäisi olevan noin 0,5 litraa, pikkasen tästä on ehditty maistaa jo. Mutta kokeillaanpas nyt sitten vielä uudestaan. Aika maukas maku, tämmönen hiivelevän vaalea, mutta kuitenkin ehkä pikkasen enemmän makua ihan pikkiriikkisen verran kuin tuossa edellisessä Fostersissa. Mä vertaisin ehkä koffi ja karhun niin kun eroa, vastaava ero näissä kahdessa. Ei voida mistään hirveän suuresta mittakaavasta, ei nyt puhuta, mutta ehkä vähän pikkasen parempaa makua. Muuten meillä täällä pöydässä on Maija edelleen jo Magnersian. Miltä se nyt vaikuttaa tässä kohtaa? Edelleen hyvää. Voit myös laittaa sen valon alas. Ei valittamista ollenkaan, mutta kauhean iso tuoppi on ollut. Että mitään on suurikokoinen, joo. Joo. Kyllä. Brittipaikka. Sitten pitkän yrittämisen jälkeen Niko on nyt saanut tämän sissan tähän pöytään. Tätä on 50 minuuttia varmaan yritti odottaa. Ja oliko se kuinka monen tarjoaja, joka sen nyt sitten viides ehkä, tai neljäs varmaan sai paikalle? No, mutta tämä korona ei ole minkään muuttunut siinä, että niin, mutta mites toi sissa sitten, että mietos se oli kreippi nyt sitten? Ei, siis se on kreippi niin kuin englanniksi, mutta niin kyllä. Hyvin maukas. Saimme juuri uusia hiiliä tähän näin ja hyvin huoletaan tuolta nyt, kun vihdoinkin tämä saatiin tähän. Ihminen elää. Ei haittaa. Joo, ja sitten meillä on Kaaputi, joka on juuri saanut punaviini lasin niin, paikallista niin, hausvainia, mistä itse voin kertoa myös kokemuksistani, joka tulee ihan brändityssä pullossa ravintolalle, niin kuin La Meridien lukee siinä pullossa putelissa, mutta tässä nyt tilattiin vain yksi lasi ja nyt makukokemuksia. Mä voin sanoa, että siis niin semmoinen aika hyvin perus vaikuttaa, itse sanoisin, Cabernet Merlot sekoitukselta suurin piirtein. Hyvin niin kuin tylsä, mutta kuitenkin silleen ei millään lailla suunnattomia intohimoja hyvään tai pahaan vaikuttava. Voisiko niinku kutsua hyväksi dokailuviiniksi? Erittäin hyvä dokailuviini. Erittäin hyvä dokailuviini. joo, kyllä. Niko oli jotain kommenttia aikaisemmasta versiosta tästä housewineista. Mites se meni sitten? No se aikaisempi housewine on kyllä aika kuiva. Niin. Se oli vähän niinku kärttysä ja vanha. Ja nyt on nuorekkaampi housewife. Erittäin niinku siis kotiin koulutettu housewife. Joo. No mutta me jatketaan sitten varmaan näissä tunneilla, missä Peronille annetaan 4/5